Missä sä oot? Näen zombin vaan. Onko meillä nyt joku aloitus tähän? Jos sä haluut. Zombi tulee tappaa mut. Missä sä oot? Mä näen Puussa. palavan zombin tuolla alhaalla. No mä oon sen, se jahtaa mua. Onko se tuolla? Et varmaan. Mä oon jossain ylhäällä. No toi on lammas. Mä varmaan spavnasin vähän jonnekin Oh, eri kohtaa ehkä. varmaan. Se kuvaili se yksi zombi, mutta... Mikä toi spideri pitää tommoista kääntänyt? Onko aamulla nyt se joku eri ääniteksturipäkki, kun nää spiderit pitää jotain ääntä? Varmaan sitten. Mä muistaakseni latasin jonkun semmosen, mutta mä en muista latasinko mä sen peruspeliin vai vaan siihen yhteen modiin. Missä sä Mä nyt latasin oot? peruspeliin. Mä yritän löytää sut kans. Mä yritän kiivetä korkealle, niin ehkä sä näet mut. Täällä on joku tosi iso ottaa ne puu vieressä. musiikit pois. Itse asiassa täällä on aika monta tosi korkeita puuta mun vieressä. Apua, Endermani. Apukai ja skeletonikin on täällä. Mä menetin taas helppiä. Mä onneksi saada takas vissiin, mutta... Nyt on puhunut hirveän korkealta alas. Mä löysin lampaan, mä tapaan sen nyt, niin mä saan ehkä sängyt joskus. Onko se nyt jo aloittanut kuvaamisen? Aloitin. No mä en aloittanut, kun mä... Eiku, oonpas mä aloittanut. Ups. Sä sanoit, että sä starttasit rekordin. Ai niin. Mulla on puolet helteistä maassa nää. Noniin. Täällä on Oselotti. Meidän aloitus oli nyt se, että meillä ei ollut aloitusta. Okei. Tossahan sä oot. Logo fine. Noniin, terve. Ui anteeksi. Siis, toi piiputaan. Mites se oli niistä kirosanoista? Mitä? Ui. Mitä sä sanoit? En sanonut yhtään mitään. Okei. Mulla on nyt 2 villaa, se ei riitä kuin... No, tässä on ei, 3 just. No niin, mutta me saataan silti vaan 1 sänky. No niin, no mä tein joku mä... Ei se riitä mihinkään. Näinköhän mä jostain... Oh my god, mikä luola. Flaurusepäksi. Niin, no mulla on nää dynamic surroundings. Eikö hetkonen. Mitäs tää nyt on? Mä löysin lisää lampaita. Me päästään ehkä nukkuen syönä. No ei enää toimi melkein mitkään. Noin. Mikä toi on? Sitten. Eiku niin, sulla on vaan toi joku teksturipaketti. Mulla on hyviä uutisia, me saa sängyt. Joo. Joo. Ei kun niin, eli ainoastaan Ei paljon toimii. kiinnosta. Kyllä taitaa olla se, mikä muuttaa näitä ääniä. Hyvä ignoraat kaiken, mitä mä sanon. Saadaan vissiin sänky ainakin. Miten olisi ollut muuta ihanaa Taika. Kiitos Taika. Vitsi, miten sä oot ollut ahkera Taika. Mä kerään tässä nyt puuta. Kiittämätöntä duunia tääkin. No niin, missä sä nyt meet? En tiedä, pelaan varmaan itekseen sitten, kun raskasta raatoa ei arvosteta. No kun mä en nyt vielä voinut katsoa, kun mä selvitin, että onko mulla äänipaketti vai ei. Jos on, niin sun pitää varmaan ensi jaksoa ladata se myös. En lataa. No se on paljon, kuekki kuulostaa paljon hauskemmalta. Ei kuulosta. Sitten meillä kuulostaa vähän eriltä meidän klipit varmaan. En mä tiedä, mä menen nyt tonne niittyä kohti. Eli varmaan tonne. Mä oon Onko vedessä. tässä välissä semmonen iso kuoppa? Täällä on vettä. No, varmaan tänne päin. Onks mulla se? On. Täytyis saada kiveä, että saa uunin. Tuolla sä meetkin. Vissiin. Taisit mennä.
Mulla ei toimi melkein mikään niistä. Mulla toimii vaan yksi niistä teksturijutuista, mitä mä latasin sinne. Pitääköhän mun yrittää päivittää jotain niitä sitten seuraavaa kertaa. Taika has made Stone Age. Niin, jotkut meistä täällä tekee juttuja. Mä en ole vielä kerännyt kaivaa alaspäin. Mä oon nyt jossain niityllä. Joo, mä näen kyllä sun nimen. Ai. Skannataan. Missä sun nimi mukaan? No mä enää sitä näe, se meni niin kauas. Tänne päin vai? Nyt mä taas näen sen. Oot kyllä aika kaukana, mutta... Tuollako? Vai? Mitä? Tuolla? Noniin. Mulla on crafting table. Ja. Tossa. No voi. Oi juma. Sain achievementin, vaikka en tehnytkään mitään eteen. Mulla ei tarpeeksi puuta, kun mä heitin ne tonne. Mä ehkä pidän tossa ja toi voi olla tossa. No voi. Ei halunnut noin. Eiku. Onpa nyt vaikeeta, niin. Näinpä näin päin. Näitä nyt. No niin. Joo. Se olisi nyt tää niitty, niin asetutaanko me sitten tähän näin päin? Etsitäänkö me ensin jotain? Pitääkö meidän jättää nämä koordinaatit, jos me halutaan palata tähän? No tyyliin. Sä voit ottaa jonkun screenshotin tai jotain niistä. Okei, jos mä osaan. Noin. Mä väärinpäin. Nyt muista mihin toi screenshotti menee, mutta kai mä sen löydän. Kyllä se jostain löytyy. Ottaisin tästä, että nämä ruuat paistuu. Tai sulla on jo paistunut. Anna se tänne. No niin. Kohta joudutaan kyllä nukkuukin, mutta... Jep. No, lähdetään katselemaan, mitä täällä on. Täällä on savannia ja täällä on jotain metikköä ja mun korvaa kutittaa. Ja... Mä käytän hyvin mun inventorin tilaa. Mä haluan sinisiä kukkia. Se on tärkeää. Kauhean saa hevosia. Näköjään. Harmi, ettei ole satulaa eikä mitään. Mut mulla on sinisiä kukkia. Okay. Mä haluaisin ton, jos ois. On kukkia. Oi! Sori, hevonen. Hevosta Tarvisin valkoisen kukan. Heti ensimmäinen video ja ensimmäinen pahoinpitely. Ketä sä nyt hakkasit? Sitä hevosta. Se olit sinä, mä luulin, että sitä sattuu. No kun mä halusin sen kukan sen jalkojen välistä. Jalkojen välistä, no voi, pidä, tunkkis.
savannia. En halua ehkä asettua tällä kertaa savannille niin kuin meidän vimpelissä. Vaikka tosin täällä olisi armadilloja. Missä nyt menit? Oletko se jossain alhaalla? Sä oot. Täällä ylempänä. No en ole enää ylempänä kuin sä. Olin äsken. Mietin kanssa, että olisiko pitää mahdollisimman pian käydä jossain luolassa, että saisi vähän rautaa. Jos semmoinen löytyy. Toi kyllä vissi on luola, mihin mä oon menossa. Vai onko? On täällä joku luola. Au. Mulla on se yksi kivihiili, saamme 4 soihtua. Löysin just lisää hiiltä. No hyvä. Näköjään joo. Tuolla on laavaa syvemmällä. Joo. Mennään sit varovasti, että joku skeleton tuu ja tönäse meitä heti sinne. Tässä voi käydä huonosti. Okei, käykö? Käykö kuule ne rehdukset tänne asti ihan kunnolla? Creeperi vähän päätti yrittää antaa turpiin, mutta... Nyt mulla ei ole sitä teksturipäkkiä enää, että kaikki ne oreet ja kaikki kimalteli kauas asti. Ei ole enää niitä cheattejä vähän niinku. Apua, zombi. Mä teen nyt puolesta. Ja mä oon jumissa. Ikuista. Mulla on 16. No. Katsotaan miten mun käy. Ai, sä tulitkin jo. Ajattelin, että sulla ei vielä hommat keskeisiä. Mulla loppu soihdut. 16 tossa on rautaa. Tai 4 lisää. Juu. Niin, mä saan jo rautaa kun... Hyvät sulle. Saat kyllä myös, kun tässä oli vähän enemmän. Se on tai siis mulla on 9 rautaa nyt. Mikäs tuolla niinku? Ui, mikä se oli? Loistaa. Creeperi putos. Kohta se tulee. No se on mustekala. Ei se. Niinku tästä vaan näkee läpi. Tuolla jotain valoa tulee tuolta. Varmaan pääsee ulos. Kai sitten. Voisi tehdä ne hakut kohta. Tumps, au. Ups. Pitääkö siellä tehdä, pitääkö nämä sulattaa? No pitää tietenkin. No halutaanko me sulattaa ne nyt? Riittääköhän tolleen vai? Varmaan. Voidaan tässä lähistöllä katsella muuta. Mustepussi. Kiva antava. Se kuoli. Sä varmaan taas tapoit. Lisää rautaa. En mä tappanut mitään. Kiva saada myös shieldi. Hän lähti heti taistelemaan ilman mitään. Ei sieltä vissiin pääse läpi, se ei vaan jotenkin olla rannut tonne asti. Sitten se näyttää tuolta. Tai jotain, en mä tiedä. Joo, hyvä, että... Kiitos. Jos meinaat... Skeletoni ampuu tuolta zombia. No niin, jos meinaat kuolla, niin laita sänkyäkkiä maahan ja ota spawn pointti. Sekä pitänyt. Sinä hämikset kuulostaa hassulta. Mä kuolin. En kuollutkaan. Ihan. Apua! Nyt mä kuolen. Minä kestikin kauan. Nyt mulla ei ole puuta tarpeeksi, että me saataisiin tehtyä sieltä. Missä mun miekka? Tulla kai varmaan. Hei, se lähti karkuun. Tai mitä ei oo. Puuta. Oli mulla kai vähän. Ja täällä. Mä saan tehtyä sulle edes hakkua. Mulla loppu tikut. Mä yritän päästä takas, kunhan mä saan tuohon jotain blokkeja. Mä niinku tipuin tämmöiseen kuoppaan.
Tässä oli se pöytä. Mitä tarvii? Jos on sulle saa tehty hakun. Otin sit takaisin. Olet ottanut niitä. Ne vois kyllä tehdä miekankin. Mitä sä nyt tarvit? Tossa on nyt puuta. No mä olisin ollut kilven. No anna puuta sitten. Mitäs se kilvi tehtiinkin? Tossahan se ohjaakin. Noin. Noin. Mä kuulen askelia. Ai var. Nyt se räjäyttää kaiken. No. Jep. Hirveä paniikki yhdestä creeperista. Otas mun crafting table. Nyt sun sänky tulee jätästä sinne. Lisää hiiltä, se on hyvä. Oi lepakko! Että paste. Ja minä niin tekisin. No ei susta ikinä tiedä. Olenhan kunnon kansalainen. Siitä voi olla montaa mieltä. Vesi pitää olla tuolta. Tuolla on hirveä määrä spidereita. Lisää rautaa. Kerkisitkö laittaa sen? Yritän tässä vähän valasta. Tuossakin on rautaa. Nyt sinä kyllä te pastelee silleen nää. Lazuli. Häketkettä kuulostaa hassulta. Millä levelillä sä oot? 4. Ai sä kuolit. Mut sä oot saanut mut ihan hyvin kiinni. Mä oon nyt levelillä 5. Jep. Sainhan mä suurimman osan vissiin expoista takas kuitenkin. Ehkä. Tai jotain. Mä en oikein muista. No, 1 puu. Aavii tossa levelillä kans. Säikin kun tuo lepakko näistä tosta mun ruudun halki. Täällä on sitä... Mikäs se nyt on? Onko se Wither? Ei oo. Kun se... Tosi hankala. Vardeni, niin. Niin no eipä mennä sinne. Ja noi pitää kauheasti meteliä siinä. Niin no älä mene. En haluaisi heti haastaa Vardenia. Tai oikeastaan ollenkaan, kun mietin. Missä menit? Täällä. No et kuole sinne. Niin sä lähit takaspäin. No en mennyt takaspäin. Yritimme kertaa täältä toiset puolet. Okay. Täällä oli skeletoneja. Tarvii niin luita, että mä saan mun koira-armeijan. Ei vaan. Täällä on myös me creeperi. varmaan jotain tekee ainakin. En tiedä, 0,5 tunnin jaksot vähintään. Varmaan. Minähän nämä editoin vissiin. Mistä sä näet kauan? Eikö niin tossa? Joo. Ehtinyt edes lyömään sitä. Tein sen rautamiekan, mutta käytän kivistä kuitenkin. Oi varo! Ei. Tuo toinenkin. No miten niin mä suojasin?
Sori. Oli vähän dramaattinen. Jos mä kävelen näitten tämmöisten päällä, kun kauhean tämmöinen semmonen kaikuva tämmöinen dum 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 dum. No ei edes tommonen, mutta en mä osaa imitoida sitä. Taas ammutaan. Taas. Niin. Stop. Ei, kun se putosi vaan blogin päältä vissiin. Ai. Sä oot joku blogin. Näköjään vissiin sitten. On 3 soittua. Pitäisikö lähteä? On 10. Ai. Tuolla on vaan hirveästi mobeja. Tässä vähän niinku päästä jonnekin johonkin muualle tästä näin. Onks tää minnekään vai? Mä en tiedä, jatkuuko se tonne toiseen suuntaan ollenkaan sitten vai mitä. Mä nyt jonnekin tämmöiseen, mikä menee alaspäin. Missä nyt niinku menit? Ai. Tuossa on muuten rautaa tossa katossa. No, mielenkiintoinen tunneli sulla oli selkeästi. Mä mietin, että johtaako se minnekään. En mä vielä kerran menee kauhean pitkälle. On täällä hiiltä ja rautaa. On tämmönen siksakki tää kohta. Joo. Mulla on viimeinen soihtu. Vettä. Apua, olin pääsi sisällä. Miksi mä en pääse siitä? Ei sä oikein menit tästä. Mä uin. No kun mä en pääse silleen... Mä nyt ärsyttää, kun täällä on niin pimeetä. Pääset tolleen. Mä voin laittaa niitä soihtuja, siksi mä olin menossa sun eteen, mutta kerrankin sit menee taas eteen. Tuolla on taas sitä Varden juttua, ei mennä. Ai. Näetkö? Pikkusen. Pikkusen. Okei, sitä aika paljon. Ei mennä. No, ehkä mennään sitten vaan ulos. Saatiin mä ainakin ihan hyvin rautaa, mulla on 16. Mulla on 40. Sais vähän enemmän. Ihan hyvin rautaa, mulla on 16. Mä mietin samalla, kun mä sanoin 16, että mä saan varmaan somia kamoja siitä. En mä muista paljon niin. Onko sulla hiiltä paljon? 43. No okei, mulla on sitä 13. Joten. No niin, eli meillä meni vähän niin päittäin. Sä hommasit hiilet, mä hommasin raudat. Mä oon level 6. Mä oon kans level 6. Täydellistä. Jep. Ei tarvitse tapella. Koskaan mitään tappelee. Mistä me tultiin? Jostain täältä. Mä otan tosta vähän hiiltä vielä. Täällä on lapio-zombi. Tuossa on rautaakin, mitä mentiin. Jaa, sä löysit kavereita heti. Se pudotti sen lapionsa. No niin. Apua, mulla on puolella sydäntä. Apua. Onko sulla ruokaa? Sulla ei ole. Ei joo. Miten mä kuolen koko ajan? Tai meinaan kuolla. No kyllä sä kerran jo kuolitkin. Ois pitänyt asentaa kuolemanlaskuri. Niin. Skill-issue. Ota vielä nopea. Sanoisinko? Mä osaa pelaa tätä peliä. En edes voi syödä näköjään nyt. Kilpikädessä. Kuuluu tänne asti sun mässytyksessä. Noi kuolee taas tuolla noin hehku. No kai kun nyt jotenkin menee tolleen. Mut ihan hyvä vaan mä haluun niitä pusseja nyt. No niin. Oisit kuollut siihen. Mä sain 3 pussia. Onko tuolla timantteja tuolla alhaalla? En kyllä haluaisi ehkä mennä, kun ei soihtuja, mutta... No. Ei sitä voi tehdä. No. Messi. Ai, messit varovasti.
Näkeekö tästä mun videosta mitään? Tai sit näkee. Mun mielestä ainakin näkee. Eiku niin. No haluatko sä nyt näitä soihtuja? Mulla on 1 puu. Kää saako 8 tehtyä lisää, mutta... No, on se jotain. Mulla ainakin tää soihtuva lasi ihan hyvin, vaikka taisi vaan mun kädessä. Niin... No vaan lasee, mutta... Onks tossa timanttia? On. On. Se on mun. Yeah. 1. Ellei... Ympärillä on jossain lisää. No olipa hieno löytö. Lame. Rautaa vähän. Meillä on 1 timantti. Me saadaan timanttilapio. Eikö ei olekaan kultaa? Se voi olla sun. Tuolla on kyllä rautaa, mutta en mä nyt lähde tonne seinälle hyppälähtiin. Timantti! Jos sä oot siinä. Nyt on jopa 2. Oi vittu, sinne meni se mun soihtu. Tuo vähän tänne. Ei, niitä on enemmän. Vaskelee tonne. Nyt mulla on 6 timanttia. Mä tää veivaa takas tonne alas ja nyt tonne haluan mennä. Täällä mitään. Täällä on creeperi. Hoida se. Hyvin hoidettu. Oppa mahus tänne asti. Ei ollut tarkoitus tappaa sitä. Oliko täällä mitään? Täällä ei ainakaan ole mitään järkevää. Täällä on vaan lapisti. Miten pitää mennä? Missäs korkeudessa? Apua. Tämä tein. -6. Jos painat vielä pohjassa. Tämä tein äsken. Mulla tuli joku reloading all chunks, että se niinku lataa sitä maailmaa uudestaan. Joo. Mitä mä tein? No ehkä me voidaan lähteä ylös. Ehkä tuolla on vaan lapista. Tarvii ruokaa ja puuta ja kaikkea. Tuolla ei olekaan mitään. Hirveän innoissa. Ja kun se nähti timantin, mutta se oli vaan ihan helppoa tai köynnössyttyä. Niin joo. Tää vähän samalta kaukaa. Ai. Jos mä saisin takaisin skeletoni, jolla kaikki orreet hohtais, niin se olisi kyllä aika hauskaa. Aika huijausta. On se ehkä vähän huijausta, mutta... En mä tiedä, se näytti paljon kivemmalta kuin tälleen. Mut sitten toisaalta näki kyllä... Skeletonia. Vähän liiankin hyvin kaikki. Au! Oi! No, mä tästä nopea vielä vähän rautaa. Kettetään mun kivi ihan kun loppuu. Osso, mä en muista yhtään, mistä suunnasta tultiin. Jotain. Tee sitä isoa vesijuttua alas. Joo. Kato mikä määrä skeletoneja, niitä on joku 4 tuolla. Hemmetti. Siitäkö meidän pitää Mulla mennä? on 2 creeperia ja 1 skeletoni tuolla oikealla. Mä en tiedä, että mä varmaan kuolen jo taas kohta. Mutta tästä vaan suoraan ylös. Mulla on kyllä ruokaa sulla. Kohta. Tästä ylös. Näytät hassulle. Toi vähän niinku uit. Sitten... Onko se sit vaan tänne? Ota ruokaa.
Tarvitko? No, ota loputkin. Vie kaikki. Valoa.